No niin, tää on GoPro eka testi. Ihan hyvin toimii. Put the lights out. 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 Ja vaikka Ei oo mulla pyörä. Vähän tärise. Tää pieni mökki. Roskis rikottu. Ihan sairaalaa. Oikein. Mä voin nyt kertoa vähän. Mä oon tässä Hidebugilta. Dekki MC16. 113 136 Pro Street V3. Ja sitten on Blundin tankoja kirmaisesti pyörivä Blundin Harstrik. Ja renkaatkin on Hidebugin. Ja tossa on vähän näitä päiviä katsella. Täällä on joku vitu vinttikerro. Vois kääntää kameraa, mutta en mä tiedä. Mulla on nyt se GoPro kädessä kypärän kanssa, niin on vähän vaikea ajaa. Ui. Kypärä laittaa sen tuohon asetelmaan. Tuossa on noi hetaat. Tää taitaa tässä